Joo, minä olen J. Ärjetön ja ajattelin tehdä uuden blogipostauksen. Ja mä tässä mietin, että olen miettinyt aivan aivoni puhki, että mistä voisin kertoa. Ja mulla ei kyllä minkäänlaista aavistusta. Olisikohan teillä ideoita? Täältä varmaan katsoo 0+0 katsojaa. Niin tää on hyvä kysyä. Tää on vähän niinku kysyis kummitukselta, että mitä sulle kuuluu. Tai no, niin, sekin on varmaan vähän perspektiivistä, kuka uskoo kummituksiin ja kuka ei. Mutta anyway, niin kuin näin mun perspektiivistä. Mutta niin, olisiko niinku ideoita? Mistä mä voisin kertoa? Mä voin kertoa melkein mistä vaan. Niin kuin vaikka, että olipa kerran tyttö. Sillä oli upeat tummat hiukset ja sillä oli todella kauniit nappisilmät ja se hymyili. Sillä oli hieman hintelähkö vartalon olemus ja sillä oli sitten tennarit jalassa ja se oli hirveän onnellinen. Arvatkaa miksi? No koska sen toinen käsi piteli kättä. No, tämä toinen käsi piteli kättä. Olikohan se poika? Mitä luulette? Sillä ei ollut ihan yhtä nätit tennarit. No se piteli kättä ja... Itse asiassa, koska nyt kun ajatellaan näin, tällainen 2013 vuosi on menossa, niin te saatte ihan itse päättää, oliko se tyttö vai poika. Koska olisiko tällainen heterorakkaus kuitenkin niin kuin hirveän syrjivää näinä päivinä. Te saatte ihan itse päättää, oliko sillä tytöllä tyttö vai poika, vai hermafrodiitti, tai joku muu epäseksuaalisuus. No, anyway. Mutta jos teillä on ideoita, ei ideväyliä, vaan ideoita, niin otan niitä vastaan. Kaikki te rakkaat todennäköisesti nolla katsojaa.